Tosiaan, ajateltiin, että te voitte laittaa meille kysymyksiä. Elikkä siis joo, me ollaan perustettu yhteinen YouTube-kanava vihdoin ja viimein. Mä oon ite vlogannut vuoden ehkä. Ja mitä meidän videoita ei ole julkaistu? Niin. 1. Smoothie-haaste. Juu. Joo. Se löytyy vielä tuolta Janikan kanavalta. Ei kannata katsoa. Mä voin linkata sen kumminkin tohon. Mut siis joo, todellakin. Me ollaan perustettu yhteinen YouTube-kanava. Varmaan aletaan näkemään pikkuhiljaa useimmin eli videoita. Todellakin. Tulee usein. Kysykää ihan mitä vaan meistä. Joko niin kuin meidän kahden historiasta tai toisesta meistä, mutta kunhan te vaan ilmoitatte, että tuleeko kysymys meille, Emmille vai mulle, eli Janikalle. Meidän se on vähän vaikea sitten. Tai no toisaalta, jos siinä ei sanota, että onko se mulle vai Janikalle vai molemmilla, niin voidaan me silti. Me vastataan sitten molemmat siihen. Niin. Ja me nyt ei varmaan aleta historiasta tai mistään kertoa sen enempää, että kysymykseen kautta sen saa tietoonsa. Jep. Ei me sanota mitään. Me ei sanota mitään muuta kuin, että mä olen Janika ja Emmi. niin. Ja tämä on kysymysvideo. Juuri näin. Katsotaan mitä hienoa tästä tulee. Kyllä, eli siis teillä on suurin piirtein viikko aikaa. Huonolla oli kyllä 2. Ja riippuu mitä me nähdään, mutta eli on viikko 2 aikaa kysyä kysymyksiä tähän alas. Tai Mutta palailkaamme.